Tervetuloa uusimmalle videolle. Tällä videolla me vähän kerron tästä valmistautumista tuonne Lahden koiranäyttelyyn. Ollaan sinne lähdössä. Minä lähden sinne jo itse asiassa huomenna. Juuso tulee Texasin kanssa perässä sunnuntaina, koska meillä on vaan Texas kehässä ja Apsut on sunnuntaina. Täällä on numerolappu, eli tämä numerolappu täytyy aina itse tulla ostaa mukaan sinne näyttelyyn. Juuso tosiaan tuo sinne Texasin. Meillä on noin koiranpennut, niin ei pystytä nyt lähteä molemmat sinne aikaisemmin. Ja mä lähden sinne sen takia huomenna jo, kun sitten noi pisoinit on sunnuntaina jo kello 9. Sitten siinä on se kellojen siirto. Plus, että niitä on pakko trimmata siellä niin kuin edellisiltana. Ja sitten vielä siellä näyttelypaikalla, niin ei tule ihan niin aikainen aamu. Mulla on siis mun ystävän koira Käpy siellä kehässä. Ja sitten toisen ystävän Kristan koira Dolce. Mä trimmaan ne molemmat huomeniltana ja sitten vielä viimeistelen siellä näyttelypaikalla. Meidän on pakko olla siellä joskus ennen 8 aikoihin, niin mennään huomenna jo sitten Lahteen yöksi. Täytyy tehdä vähän pakkailuja. En ole siis vielä aloittanut ollenkaan. Aloitetaan tärkeimmästä, eli mitä laittaisi päälle kehään. Mä ajattelin kyllä, että mä menen tällä vihreällä ehkä. Mutta ehkä tää käy Bisonin ja Apson kanssa, molempien kanssa. Mä tykkään Apsojen kanssa, pitää olla vähän joku maanläheinen sävy. Niin Apsonkaan ei käy mikään tämmönen liian turkoosi tai pinkki. Mä otan ehkä tän, tässä on siis hame samassa. Tämä mukaan. Ehkä tai jonkun toisen varulta, jos päätänkin jotain muuta. Nyt meillä on täällä tämmönen näyttelykassi, mutta ehkä Juuso tuo itse asiassa tän vasta, koska en mä oikein välttämättä tarvitse mitään. Nyt pitää ottaa passi tolle Simballe, koska mä otankin jo Simba huomenna mukaan, kun Simba lähtee sitten sunnuntaina mun ystävän Nooran mukaan. Se menee sinne viikoksi ennen kuin ne lähtee sinne tsekkeihin Euroopan voittajaan. Mikäs on Simban passi tämä? Siinä on tämmönen supermiehen logo, koska se mainitaan Simban nimessä. Ja sitten täällä on myös koristeltu Simba, koska no Simba. Ja sitten mä oon ehkä laittanut tänne jopa ei, Simbalta puuttuu kuvaa. Tää pitää korjata tää vääryys. Simballe pitää kyllä kanssa laittaa kuvaa. Sitten oliks tää Texasin passi? Pitää katsoa, että täällä on tämmönen pumpatarrakin, joka pitää liimata. Tää on Texasinko. Joo, Texasilla on kuva. Vähän tämmönen tumma passikuva. Mutta tää saakin olla täällä. Mutta sitten meillä on täällä Bumpan passi, mutta näköjään siihen ei ole liimattu tää Bumpan kuva, joten tää pitää kyllä mutta tähän nyt liimata. Eiks meillä ole liimaa? On. No liimataan tää sitten. Vaikka Bumpa nyt ei lähdekään mukaan, niin tänne tulee sitten numerolaput ja tää kassi on tämmönen, jossa on vähän kaikkea tarpeellista ja ei niin tarpeellista. Meidän lääkepussukka ja kaikenlaisia lääkkeitä, vesikuppia, jotakin tämmöisiä puhistusliinoja. Ja sitten tietenkin täällä on Simba hiusdonitsi ja Bumba hiusdonitsi. Siis kyllähän näitä voi joskus tarvita. Ja sitten täällä on aina onnenlakuja. Näillä tulee bissijoituksia. Sitten täällä on jotakin tämmösiä stressivaralle. Nää on Noora mulle ostanut joskus, niin nää on täällä näyttelylaukussa, niin voi ottaa. Sitten täällä on makupaloja koirille ja lisää puhistusliinoita vähän nyt sotkunen, kun tää ei ole käytetty koko vuonna kerran tammikuussa. Sitten täällä on pari juomaakin, mä oon tänne haalinut lisää puhistusliinoja. Joo, tää on vähän tämmönen sotkukasa. Sitten on tää meidän varsinainen trimmisalkku. Täälläkin on tämmönen upea pussukka, vaikka meillä ei oo ainakaan toistaiseksi tällaisia Havanan koiria. Mutta tääkin on saatu ystävältä ja täällä on tämmösiä klipsejä. Näitä voi tarvita vaikka mihin. Lähinnä, että saa Apso-helmat nostettua, ettei ne ole aivan pissassa, kun käyttää ennen näyttelyä ne ulkona. Sitten täällä on vaan kaikenlaisia harjoja ja kampoja ja suihkeita, mitä voi tarvita, ponnareita, jotakin trimmisaksia, karvalelu,
semmoista krääsää tässä kassissa kanssa. Että tätä romua kyllä tarvii noiden tuonne koiranäyttelyyn. Ja nimenomaan koirille, ei itselleenkään niin paljon, mutta koirat tarvii kaikenlaista. Tähän trimmisalkkuun on kerätty tämmöisiä matkamuistoja, eli tämmöisiä kangasmerkkejä. No tää on vasta tulossa tää maailmanvoittaja Suomeen nyt elokuussa, mutta se on jo siinä valmiina, kun se jostain saatiin ostettua. Nyt tää on tämmöisiä pinssejä. Nämä on saatu Ruotsin voittajasta. Täällä on Ruotsin voittaja, Ruotsin juniorivoittaja, Ruotsin veteraanivoittaja. Sitten täällä on tää on jostain Euroopan voittajasta, Tanskasta. Sitten kun 2014 oli toi maailmanvoittaja Suomessa, niin siitä on pinssi. Sitten on tämmönen Paddington, koska herra Findus on Mr. Paddington. Ja Finduksen on tietenkin ostaa tämmönen oma maskotti. Sitten täällä on maailmanvoittaja Amsterdam 2018. Maailmanvoittaja Kroatiassa Zagrebissa 2024. Nyt on vaan tämmönen I Love Estonia, koska Virossa tulee käytyä aika paljon. Vaikka ei ole kyllä nyt viime vuosina niin paljon, mutta mä kerran vuodessa yleensä siellä käyty. Sitten mä oon kerännyt tänne kaikkea maita, missä nyt on käyty. Liittyen koira-asioihin, niin täällä on sitten tämmösiä merkkejä näistä maista, missä on tosiaan käyty näyttelyissä. Sitten täällä takana on muuten vielä yksi tämmönen Tromsø, joka meni kyllä toi Tromsø-teksti väärinpäin, kun mä olisin sanonut, että tää on ylhäällä ja toi Norja alhaalla. Ja sitten täällä päällä on vielä tämmönen. Tää ei liity kyllä sinällään se liittyy koiranäyttelyyn, että pitää välttää draamaa siellä. Arvatteko, mistä maasta on tämä? No siis sehän on loogista, se on Ruotsista. Joo. Sellainen trimmipäki, joka on kyllä nähnyt paljon maailmaa ja vähän kulunut. Mä toivon, että jos jotain joskus hajoaa, niin tää on pakko korjata tää vetoketju, koska mä en halua luopua näistä ihanista muistoista, mitä tähän liittyy. Näinpä otetaan nyt. Me ei nähdä, mitä siellä tapahtuu, kun me ei nähdä. Nyt ollaan matkalla Lahteen. Mukana on täällä Teine ja takapenkillä. Kerttu ja Roosa. Sitten yksi tämmönen emäntä kuskina energiajuoman kanssa. Moottoritie alkaa olla aika kuuma, koska on jo kevät. Paljonko on autossa mittari näyttää lämmöltä ulos? 8. Ei ole vasta kuin 8, mutta aika lämmintä on kuitenkin jo. Hyvältä näyttää, ei ole pilviä. Sitten täällä on mukana Pämi. Hei Pämi! Päm! Kato, silmäkin näkyy, koska yleensä sen tukka on näin. Se on tämmönen rokkikoira. Se ei koskaan näe etteensä. Sitä pitää vähän tänään selvitellä, kun se on menossa huomenna kehään ja sillä on vähän tämmösiä rastatakkuja täällä, niin niitä pitää avata. Mitäs tytöt haluaa kertoa, miksi ne on tänään kehässä? Me ollaan menossa Junior Handler-kilpailuun. Mikä se semmonen on? Se on Semmonen kisa, missä se on nuoret kisaa koirien nuorille kanssa. koiran esittäjille suunnattu kilpailu, missä arvostellaan meitä eikä niitä koiria. Niin, ja meidän yhteistyötä niiden koirien kanssa. Okei. Joo. Mitäs koiria teillä tänään on siellä? Belgian paineen koira. Ja mulla on Vaseni. No niin. Ja mikä sitä ongelma tässä matkalla tuli? No mun koira peruuntui. Mikä oli syynä? Siinä oli vähän kaikenlaista, mutta se koiran omistaja ei saanut kyytiä. Koiran omistaja ei saanut kyytiä, niin koira ei päässyt paikalle, mutta ei hätää. Roosalla on nyt koira. Niin, paljon meillä on vielä matkaa? 30 kilsaa. 30 kilsaa enää, kohta ollaan perillä. Sitten meillä on tuolla takakontissa lisää koiria, jotka menee huomenna kehään. Tänään menee 1. Ja illalla on sitten tiedossa koiran pesua. Jee! Jee! Erikoistehtävä, erikoisnaiselle. Joo. Oisit vaan sanonut, että sulla on sähköautot, sun pitää viedä tuohon sähköparkkiin. Me käytetään... Luulenko jumalauta, että mä ajan tuonne hevon helvettiin asti? Mutta se toimii meillä, kun me aina sanotaan, että meillä kyllä on myös sähköauto, mutta silloin aina pääsee tohon. No eihän tämmönen papparainen olisi tiennyt, onko tää sähköauto vai ei. Tiedän, vaikka se olisi ollut joku automiehen poika, ei tuo isä. Kato, piiveri on siinä.
No niin, nyt minä lähden sitten tuonne. No niin, vai ajanko tuonne? Nyt sano äkkiä. No, en osaa sanoa. Päätä sä. Mä oon huono tekemään päätöksiä. Miten täällä on nyt näin paljon jo autoja tähän aikaan? Ihan sellainen. Hui, etten aja tuon koiran päältä. Siis viime vuonna mun pankki. Siis aiot sä jättää auton tänne parkkiin? Sitten se jotenkin tää taurana. Minne mä sitten ajan? Nyt sä sanoit, että sä käyt purkaa. No eikä mä niille sano, mikä mun suunnitelma. Mä luulen, että sä käyt oikeesti purkamassa. Siis sä valehtelit sille ukkelille. Noora aina sanoo, että se käy. Sä valehtelit sille Nyt parkkiukolle. koita katsoa, jos näkyy yhtään paikkaa. No eikö tuossa oo? Kuka mua oottelee? No se parkkiukko. No siinä vähän on. Onks tänne ilmanen parkki? Ootelkoot huomiseen. Mutta eihän täällä nyt kukaan tähän aikaan vielä lähtenyt. Kato, ei tänne kukaan. Hei, tuolla on vapaa paikka. Kaikki on ilmassa, jos tarpeeksi nopeudella lähtee vaan pois. Niin, jos on nopeat jalat, niin kaikki on kyllä ilmasta. Mahtuuko tohon? Tässä on vaikka kuinka paljon. Tähän ei kyllä tämä lestapussi mahu. Tämä on semmonen tämä sun auto. Semmonen romukasa. Täällä on aina romua niin paljon sisällä. Milloin mitäkin pitää jollekin kuljettaa. Hyvin kulkoo. No kulkee. Oliko niitä kommentteja? Hyvä, Pämi. Toveri. Simpa treenailee Nooran kanssa. Se lähti mukaan tänään vaan sen takia, että se joutuu vähän treenaamaan vieraassa ympäristössä. Hyvä, Bimbam! Ollaan saavuttu majapaikkaan. Tämmönen kiva pieni mökki. Tai siis ihan oma kotitalo, mutta pieni sellainen. Täällä on hyvä aidattu piha koirille. Tämmönen pelto vieressä. Missäs muut koirat on? Täällä on vaan Bimbam. Tytöt! Tytöt! Tule, pian! Hyvä tytöt! Hienot tytöt! Tosi taitava! Ootteko te Bimbamin ystävinä täällä? Ootteko Bimbamin ystävinä täällä? Onpa kiva juttu! Hyvä! Siinä on tuo Aivi, Kippi. Missä Dolce? Dolce! Tule! Hei Dolce! Ei me nyt paljon kinostele tuo. Me halutaan täällä pihalla haistella. Tultiin nyt tänne meidän majapaikalle. Käymäpäs katsoa tätä meidän majoitusta. Olen siis täällä Janin ja Kristan kanssa. Vaihdoin Nooran seurasta Janin ja Kristan seuraan. Dolce, olet vastassa. Katsotaan meidän kämppä, Dolce. Olohuone, makuuhuone, tällainen oleskeluhuone ja keittiö. Täällä on föönit ja pöydät valmiina ja koirien tupsutusasiat. Ensimmäinen koira jo pesussa. Kipi. Kipi on ensin pesussa. Krista pesee ja Laura kuivaa. Ja sinä menet sitten seuraavaksi. Muita ei tarvitse sitten pestä, koska Juuso pesee Teksasiin. Sanoiko äiti sinua törkyturvaksi? Vielä yksi vaahotuskipi. Ja sitten vielä hoitoaine. Hyvä, kiip. Joo, monelta päästä pitää huomenna lähteä. Se kellojen siirto. Varmaan niinku 7. Niin, sitten ollaan vähän ennen 8 siellä ja ehtii tavarat raahata näyttelypaikalle. Ja... Eli 7 eli oikeesti 6. Eli pitää herätä tyyliin. Aikaisin. Niin, tässä laskee. Vähän karvaa pöydällä, lattialla.
toisella pöydällä. Hirveä romukasa tää pöytä kyllä. No, mutta koirat on saatu laitettua. Miten me saatiin tämmönen sotku tänne tässä? Ja sä katsoo noita pöytiä kanssa. Karvaisia koiria. Simba! Ällöttävää. Ei saa tuolleen tehdä töitä. Hoho. Bim bam, onko sulla ollut kiva reissu? Onko? Hyvä bim bam, onko ollut kivaa? Alahuuli vaan väpäättää, kun ihania tyttöjen hajuja, niin alahuuli vaan väpäättää. Eihän sille mitään voi. Kohta ruvetaan nukkumaan, meillä on tuo oma sänky tuolla. Hyvä pieni. Hyvä pieni. Hyvä. Oletko valmiina? Täällä on aamut rimmattu ja hinkattu näitä laittaa. Niin. Nyt siellä on menossa valiourokset ja sitten on letskuurokset, tässä alkaa junnumartti. Minusta mä näyttää tosi hyvältä. Kiitos. Miten meni? Mä en nähnyt ollenkaan. Dolce voitti juniorit, saa juniorisertin ja juniorisasitin. Hyvä Dolce. Dolce. No niin mä otan sen kipin haltuun. No niin. Ja sulla vaihtuu koira. Niin. Käpy. Valioluokan Narttu. Tosi erikoisesti tää tuomari. Se kehäsihteeri sanoi, että 3748 ja sitten pitää niinku katsoa, että mikähän tämä on tämä numero. Ja se tuomari ei niinku itse tullut yhtään sanomaan, että ensimmäinen tai toinen. Hirveen siis epämääräinen. Joo. Hyvä. Eikö sitä puhuttu nyt edes junnuset sitten? Joo. Hiki tulee. Ravi viilennystä. Kohta menee kipiisti. Mulla kipillekin kuuluu. Koska ottaa ne tuulettimet mukaan sisänäyttelyyn. Niin, se on hyvä. Hello! Ja meidän jälkeen. Ja, Herra Jumala. Onko parhaassa Martussa oikeasti vain 2 koiraa? Herra Jeesus. Ollut kyllä tiukka tuomari. Tuliko malla irvi? Onko 3673 paikalla? Ei oo. Ei ole. Kiitos.
Jaltsa 2, ei huonosti. Niin, Texasin vuoro. Katsotaan miten pienellä mennään. Siellä pieni kävelee. Ei äsäätä. Siis mitä? No sitä, että jos sun pitää noita raahata mukana, niin vie nyt vielä äkkiä sen perään tuonne. Jos Ai, menkö mä nyt juokse? Sanoit tuota aikaa noita viiä sinne. Ota mukaan sen. Ai sanoinko mä, että sun koira on niin kauhean näköinen, että mä en ota sitä mukaan? No kyllä. Niin sä sanoit. Käy sinä sanomassa. En minä edes nähnyt, minkä näköinen se oli. No niin. Pidä huolta nyt tuosta vähän aikaa. Kakee. Kike kakee. Kike kakee. No mikä on Laura fiilis Lahden koiran näyttelystä? Ihan hyvä. Erinomainen ilman SA:ta on fiilis. Ei, pisonitytöillä meni hyvin, niin se on ihan kiva, mutta olisi Texasille ollut kiva saada vähän parempi sijoitus. Sai eri ilman SA:ta, koska sillä oli liian pehmeä turkki. Mutta tuo Apso-tuomari oli kyllä muutenkin vähän erikoinen, mutta siellä ei kyllä SA:ta Apsolle jaettu ja kaikissa oli jotain vikkaa. Pisonit teki hyvin, mutta Apsoissa oli kyllä vähän hukassa. Ehkä se ei ollut nähnyt hienoja apsoja aiemmin. Tai Apsoja aiemmin ollenkaan. Sekin Sekin on mahdollista. mahdollista. Mitä sä teet? Vaihda vaatteet äkkiä. Ei semmoisen tarvitse kuvata tässä. En jaksa lähteä vessaan, siellä on ruuhkaa. Käyhän se tässäkin. Ei tässä ole hirveästi porukkaa. Ei ookaan, tästä lähteni on suuri osa. Mitäs me otettaisiin? 3749. Eikö noi pyyhkeet kävis meidän uuteen kotihoitohuoneen? Saa se pian ees. Joo. Ootko miettinyt mitä? Kuka oli se kohtelu? Mä oon tuossa pyyhepaketissa. Siinä on 2 aina yhdessä paketissa. Joo, no mä otan yhden paketin pyyhkeitä. Sitten otatko sitten mitä saa sitten tai toisesta. Mä otan ehkä sen kortin. Ja saa sitten pian ees. Joo. Kiitos. Palkinnot. No, missä ollaan? No me ollaan kyllä Vierumäen onko tää mikä? Vierumäen neste? Vierumäen neste. Vierumäen neste, mutta ei oo ABC vaan neste, mutta mä otan nyt Heseltä jotain ruokaa. Olisikohan minikana-ateria hyvää? Ehkä. Sitten mä haluan niitä tikkuja. Mitä ne on? Juustotikkuja. Ihmiset on niin kieroutuneet ehkä toista. Mitä? Miksi täällä on niitä juustotikkuja?